Alkoiko tää DLC niinku suoraan? No, ei se nyt voi tehdä silleen, että DLC alkaa. No kun se oli just joku näistä, niinku näistä Goblin, joku nimi, sen niminen se oli se DLC. Pas. Tää on Amadeuksen koti. Mä pöllii sen naisen vai? Niin varmaan, kiva. No. Sinne menee mun nainen. No, tai sitten meekään. Tai sitten meneekin. Niin sittenkin. Tapahtuu kauheeta. Okei, kiva. What? Joo, tää on se Heroes Return, tää on se ykkönen, mitä mä katsoin sieltä. Se DLC alkoi niinku suoraan, what the fuck? Ei se nyt näin voi. Ei se voi mennä näin. Miks tää näyttää paljon parempi laatuiselta? Oh my god, niin muuten näyttää. They stopped in the tavern to enjoy the warmth of the fire and hear the latest news. And Pontius, of course, looked forward to having a huge feast. The champions return. Tuolla velalla on pelottava naama, herra. On. Itse sillä on isot silmät. It's very quiet here. Where is everyone? I have this feeling like we've forgotten something. Let's see. We rescued the princess. We rescued the pumpkins. Tärkein asia ikinä. Ja tapetaan näin ja mietitään sitten. Että mitä? Mitä tapahtuu? No voitko kuolla? Ai et sä ollutkaan goblini. En. Näytit vähän sieltä. Ai. Mitä nyt vielä? Halutaan miettiä asioita. Voitko please? Mennä laatu. Loputteko jo? Jatketaanko tätä nyt vai joskus toista? Mulla ihan sama periaatteessa. Mm. Mitäs Heidi on mieltä? No ihan sama. Mennään vaikka tää eka kenttä. Mennään vaikka eka kenttä tästä. Niin saa, se tapahtuu asia. Pääsikö sinne ylös Heidi? Pitää varmaan mennä tuolta. Tätä pystyy keinuttaa nimittäin, niin jos sä pystyt ottaa kiinni tosta ylhäällä. No, no. Ei. Tarvitsetteko te laatikkoa? Ei. Miks tää näyttää jotenkin paremmalta kuin se oikea peli? Ehkä tää on tehty jälkeenpäin ja paranneltu sitten. Niin voi olla. Hei, tässä on Pontius-laatikko. Miten tän saa mukaan tästä alas? Mä haluan sen alas. Miten mä saan sen alas? Näin. Ah, joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Mä vaan tuun sille ai näin. Tuollakin on laatikko juttu tuolla. Täällä. Tuonne. Mä otin sen jo. Ethän ottanut. Nyt menkää nyt roskiin sitä edestä. No. Hei. Sinne sisälle pääsee enää. Ei sinne oo menoskaan, vaan tonne alas. Ai. Siirrä pois se. Noin. No hae sinne ja se kuot siinä. No! Laita tähän laatikko. Mihin? Ah, joo. En mä oon mun. No, oota. Joo, oota. Tuossa alempana on toi yksi. Kuului kur. Kuuluiko kur täältä? Kuului varmaan. Mitä tässä tapahtuu? Meidän pitää se nouseeksi joskus. Olisiko ne taitopisteihin mennä roskeen? Voi perse. Vai pitääkö se niinku tän paikallaan, tän keskimmäisen? Joo. Mm. Aletaan näitä liikkua niinkään. Hei, tuolla on yksi vielä. Laita laatikko sinnekin. No, sä saat sitten mennä ihan itse. Joo, minä menen ihan itse. Sä sinne. Ja siellä on vielä yksi! Siellä oli vielä yksi! Odota. No, alas no. Noin,
Ylemmäs. Noniin. Nyt meni tarpeeksi. Ylemmäs, sitten katsoit sieltä ruudun ylemmä, kun mä heitin sen. Entä tää nyt vielä? Ai, sä et taita pistää, mitä tapahtuu. Mitäs toi nyt hyödyttää? Mä tajun. Täällä on pallora. Sieltä tuli traini. Jep. Miks tää on englanniks tää muuten tää tekstipyysäkin vielä? Ei, tää on varmaan suomennettu. Mä en edes huomannu mitään eroa. En mäkään, mä rupesin nyt vasta miettimään, että tää teksti näyttää jotenkin oudolta, koska mä mietin sitä jo aikaisemmin. Että tää teksti jotenkin muuttuu yhtäkkiä oudoksi. Hei, miksi tää on niinku tää... Mä en nyt ymmärrä mitään mistään. Pystyykö se... Ei kun vaan... Mitä tää tekee? Joo, hei, älä mene pois. Täällä on sulle osa. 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 Tulen. Osa. Ai mitä tää teki? Ai sit se on laatiko. Ja sit se heittää sen laatikon. Eihä. Heitti se äsken. Aa, mä tein sitä ihan väärin. Niin, en osaa käyttää katapulttia. Hei, nyt toi laatikko on tiellä. Mitä se, hei, jos mä teen näin. Joku vetää vivusta. Ottakas mä heitän tän vitun laatikon jonnekin. No niin, nyt. Nyt pääse irti. Niin joo. Mä haluun asioita. Tehdäs näin. Laita laatikko tänne. Eiku tähän. Siinä kelpaa. Niinku, mitä sä nyt teet, peli? Sinne jää tässä. Sitten tuolla oikealla. Oikealla. Alemmas. Kuin alas alus. No, nyt meni ihan tarpeeksi alas. Jos tohon sais low gravityn. Äp! Jos siihen sais low gravityn. Mitä sä teet? Sitten me voitais kaikki hyppiä sinne toiseen puolelle. Ja mä otan! Jos me tehdään lauta ja sitten me kaikki hyppää sinne. Jos se Joey ei vei sitä lautaa sinne poiskin, niin... Oho. Noniin, nyt. Parempi. Arkku! Ei ollu siskoa niin. Ei ollu nyt siskoa. Mikä possu! Mitä ihmettä? Roppa ja possu, itsemurha hyökkäys. Mä katsoin, jos mulla näkyy ensiksi, että se meni sen jutun läpitte. Ai mä kuolin, ai mä en Ei mitä, meneekö tää näin pitkälle? Oota, en mä tarkkaan se itse. Mä yritän etsiä. Oh, ne syttyy. Ei täällä oo palloa ees. No mitä? Tuolla ylhäällä. Ai tuolla. Ai nyt tää laittoi mut tänne, okei. Hei täällä, hajota nää pontius. Oota kun mä otan nytte, me tarvitaan nytte niinku toi juttu. Mitä täällä tekee? Koska no, me tarvitaan toi, et jos me kuollaan, niin me halutaan toi. Täällä palaa. Mä en nyt tajua, mitä tässä pitää tehdä. No tuolla on ensinnäkin taikapallo, me halutaan se. Ah. Näin, kiitos. Täytyy saada se vesi jotenkin tonne. Lip. Ei se mennyt ihan niin. No miten tonne mukaan? Aha. Ainakin sen saa tästä käännettyä. Okei, no jos sä autat sen. Okei, oota hetki. Oota mä. Sen pari. Voisiks sä nyt niinku toi sun lautassa, eiku mikä tossa?
Niinpä, onko toi sun lauta? Ei edes oo. Kun mä... Hei, voisitko sä... Joey, mitä sä teet? Mitä sä teet? Otas nyt ku... Joo, odotan puoli päivää. Joo. Kiitos. Voin elää elämäni taas. Eli pois mennä tää taas pois. Häiritset. Häiritset! Vettä. No niin. Että sammu. Se on pikku liru vettä auttaa. Näköjään joo. Auto ei kaikkialle tulen. Ai oho siinä goblin. Tule. Nyt ii. Eiku tule yli. Ii. Hiiop. Ui. Oh no. Oh no. Luulen, että tonne ei voi mennä tonne alas. Eli mä oon nyt jumissa täällä. Oota. No sait taitopisteen, sait taitopisteen ja... No. Hop. Täällä. Näin. Yeah. Yeah. Ja vielä yksi laatikko tää. Ei kun... Tai se. Tää on paljon kivempi mun mielestä, koska no joo. Päästään siltana tonne. Uii! Uii! Joku kuole. Minä. No. No ai mä en päästy pois täältä nyt sitten enää. Mä oon aina jossain jumissa. Silleen, ai mä en päästy pois täältä. Yritin asetella sitä siinä sit soissa päällä. Ei, sun pitää sinne mennä vielä. Liukas lattia. Täällä on kyllä palloa. Ja täällä ammutaan palloa. Ja ai, mitä tapahtuu? Täällä tapahtuu ihan liikaa. Voi räjähtää. Mikä räjähtää? Kaikki. No, mistä teitä nyt tulee? Se on ero. Eikö sä aina lähdet? Eiku, mitä se on? Älkää menkö sinne vielä? Ai mä menin jo. Ottakaa hetki. Mä... Onks täällä jotain valikasta vettä täälläkin? Hei, voisiks sen? No okei. Okay. Näköjään mä tipuin itekin. Hei, tuolla on... niin on, mä näin. Kun sen kestää ennen kuin se hajoo. Apua! Ui! Mikä täällä? Täälläkin on minun juttu. Ai. En tiedä miten saan sen. I'm sure she'll just be fire on anyone who even looks at her on board. I agree. Let's deal with these goblins first. Nyt hei, anna tohon laatikko. Sitten alas. Mä pääsen sen päälle. Ja, mitä täällä oli? Siellä oli jotain juttu. Aa, siellä oli toi pitää varmaan pysäyttää jotenkin. No kun mä yritin, mutta ei sitä... Siellä on Pontius juttu, mutta mä en saa sitä linkki. Joo, niin on. No, mutta se pitää varmaan jotenkin pysäyttää jostain kautta. Täällä on Pontius juttu kanssa. Ja tuolla on Pontius. Se ei pidä. Tuolla. Vasemmalla. Mä en nähnyt yhtään mihin mä heitin, mutta näköjään oikein sen paikka. Paita tähän taas joku laatikko, niin mä otan nää 13. Odotas. Mä nyt pyörisin. Noin. Voiks tänne hypätä? Voi. No me ollaan kyllä mennyt sen verran eteenpäin, ettei täältä varmaan enää tuu mitään semmoista juttua, että saa sen yhden pysäytettyä. Saat ne tungettua vaikka jonkun laatiko. No ei sinne saanut. En mä saanut sinne mitään. Mikä tää on? Mistä tää tuli? Oho, what? Okay. Mistä, miten? Hei! Pystyks sä, what? Jos sä ammut vettä, niin jäädytäks sä sitten tommosen?
sä ammut vettä. Niin, siis ammut sille jääjutulla. No niin, what the fuck? Onko tää ihan jäistä tää vesi? Joo, näköjään on ihan väärässä, kunhan salma tuon sen päälle. Onks nyt paremmin? Miten toi ni... Okei, okay, joo, no ihan... Mä huomasin tässä vaiheessa vai? Eiku, mä huomasin se itse asiassa, kun mä eritoin viime kerralla loppua. No niin. Ai semmonen on niinku ollut... No eihän tää auto mitään. Kuolin, mä tuun uudestaan. Mutta ei oo laatikoita enää. No mitä? Laatikot no niin... takasi. Anteeks, mä leikin täällä. Aimo, muhun sattuu. Aimo. Aimo. Sanoitko sä Aimo? Kuka sanoo Aimo? Sinä! Sanoit Aimo. En oo sanonut. Sano Aimoa sattu. Niin. No Aimo. Aimoa sattu. Niin mä kuulin Aimo kanssa. Se kuulosti ihan. Sille Aimoa sattu. Sanoisit, kun sä oot valmis, niin mä tuun. Saiks sä sieltä kaiken? Ai, no niin hyvä. Kato, se avaa sitä. Ja sit siellä on se sun pontius juttus. Ai vähän siisti. Hei, miksi mä oon tässä maalauksessa kiinni? No niin, sä sait täältä. Tuolla on vielä toinen. Oho. Oho, tuli suoraan. Onks se tuolla? Yksi sieltä vielä. Noin, nyt on kaikki. Nyt kaikki. Jena. Nyt on kaikki. Joo. Nyt voi palaa. Antaa olla. Ne. Nyt voidaan jadgaa madgaa. Low gravity. Hei nyt. Osaatko olla? Hyvä muuten nyt. Nyt vasta huomaa, että sä oot tehty niitä jääjuttuja. No ei se mitään haittaa. Ootteks, mä katsoin niitä aikaisemmin, että niitä ei ilmesty mulle, mutta niin. Ne tulee. No niin, meikäs. No en pääse. On pallero. Ai niin, siellä pallerokin kyllä. Sille ei jaksa hyppiä. Hei, tuolla on pontiusseinä tuolla. Mä tuolla ylhäällä. Täys. Hei. Täällä mä oon. Sillä mä en tiedä, mitä mä teen. Oh. Mitä niinku tekee? Aa, ei! Mitä tää tekee? Mitä mikään tekee? Mitä on elämä? Kauheasti kysymyksiä. Ja tossa on pontiusseinä, joo. Katos. Onnäköjään. Mä heitän sen. Mä pääsen pois. Tää on jumitettu. Niin on. Miksi? Ei. Ai, okei, kylläpäs. Mites tuolla nyt on tuolla asemalla? No niin, hyppäsi emme. Joo. Miksi tipui? Tää ei toimi, kun on kaksi. No, anteeksi, menen pois. Tää on erittäin bugista. Mä pääsis siihen, kun se oli jo korkealla. No niin, ylemmäs. Ylemmäs. Hei, tässä taas kohti jonnekin. No joo, tänne näköjään pitikin mennä. Ai. Ai, no mä autoin sun. Okei. Okei. Näettekö te tän? Joo. Aa, okei, okay, no niin, kätevää. Onks siellä pallo? Tää, no miten pontius tuli tänne? En mä tiiä, on pallo. Mitä tapahtuu ja miksi mulla meni kuvakulma Amadeukseen äsken? Mitäs sun laadittas? Ei tuolla on asia. Mitä tästä tapahtuu? No. Mitä sä teet? Anteeks. Tuolla ylempänäkin vielä. What the fuck? Miten mä sinne pääsen? Nyt mä tarvin sun laatikon tänne. Tai sitten tarvikkaan.
No. Mitä Amadeus nyt niinku tekee? Mä laitan... Painan. Eiku, joo, meni sekaisin. Painaa nappulaa. Mä haluan tonne. No. Noin. Mä yritän ottaa tämän. Ei se onnistunut. Laita se toinen alas. Toinen! No. Ja missä mä seison, tai sit ei tarvitse. Ei tarvitse enää vai? Niin. Oota. Mitä toi jipu tekee? No niin, nyt. Mene. Hmm. Se pitää toista ylhäällä ja tää nappula pitää toista ylhäällä. Okei. Okay. Tässä on Pontius-asia. Pääseks Pontius tän? Oi, mä laitoin ton... Oo, oh, jes. Nyt mä tiedän. No. Mikä tos on ympärillä? Mä pääsin tonne millään. Laatikko siihen. Hajota toi. Noin. Sinne se tippuu. Nyt on pallo. Oh, eiku, oota, mä haluan kokeilla nyt. Astuvulta. Oh, vitsi, mä tein itselleni sillan. Vitsi, mä oon hieno. Vitsi, mä oon hieno. Vedä pitää saada donna. Okei. Okay. Miten tonne mahtuu muka? No, mitä tää? Vai mikä toi on, kun tossa on tommonen? Voisiko tän low gravity nyt taas mennä roskiin? No niin. Se arvistetaan, kun se välillä jää tohon vielä. Nyt low gravity. No, mene nyt sinne. Mikä tää on, kun tässä on tämmönen pyörä? En maa vaan tiiä. Tää nyt on? Mäkin haluan. Tää on nyt järkevin tekemään ikinä. No miten me muka saadaan toi vesikään tonne? Ai, oh. Okei. Ai, joo. Sen käsi liikkuu. Joo. Hei, low gravitys tähän. Ui, ui! No niin. Näin. Toi on vähän tiellä toi alkki. Sulla on kusee nyt auto. Kiitos. Sammuksen nyt? Joo. Sammuko. Ihan varmasti. Ei kun jää. Vähän vaan polttaa. Oho, mä kuulin. Vittu. Mihin mä päädyn? Mä oon tänne. No ei! Oho. Minä en pääse... Mistä? Mikä toi se on? Se on koppin, joka kuolee! Mihin oh my meet? God! Mihin sä teet? Ai oota... I! No... I! I! Miks mä kuolin? Ai täällä on tämmönen... Oho, herranjumala! Rauha! Jostain syystä. Mennäis nyt logaita oh taas. Toi ääni on ihan hirveen. Ei, nyt toi enää jähtää. Tää pitää varmaan heittää tonne taas. Autto tosi paljon. Pääset tänne alas. Nosta sitä. Voiko sitä nostaa ylös? Ei. Joo. Ei pysty. Eikö joo? Miks toi kimaltaa toi vesi? Hei, miten mä pääsen täältä pois? Mä tiedä. Mä voin vaan tehdä näin. Ei ainakaan noin. Mä litistyn. Mä
No voi vittu, saanko nyt heittää sen vitun kasaan? Missä se pallo oli? Se on sikakaukana. Ai se heitti mut sinne, okei, kiitos. Ottakaa vaikka, mä tota kasaan laatikoita. Täällä on pallo. Ai, okei. Ole hyvä. Aa, bossi. Kiva. Karkuun! Karkuun! Kaikki hyppii tänne! Ei! Mitä jähtää? Mitä jähtää? Ei sattu! Vasara nuttaa tuolla. Vasara! Vasara menee karkuun. Mä muuten kuolin taas, et tota. Mä pystyn kipettämään puuta pitkin. Thank God. Mä menen tänne piiloon. No. Mitä teet? Hei, toi pitää ottaa tuolta ylhäältä. Just sieltä. Mä pääsin tänne päälle. Just, mut siellä on keskellä juttu. Se kuolee kohtaan. Tää ihmettä tälle musiikille kävi. En tiedä. Hyvä. Miks piti kuvata sitä? No koska se pitää räjäyttää. Mitä saada vaan tohon? Siinä on tius seinää. Heiluu. Noni, nyt. Se räjähtää, varokaa. Jep. Yeah. Lohikärme! Kärmes tuli. Mäkin haluun ratsastaa tollasen. Mäkin. Mutta sit eihän toi lohikärme, kun sillä ei oo jalkoja niin paljon. Niin mä en muista enää, miten ne menee. Miks niitä säkki elää? No kun se on se Margaret. Ah niin joo. Sitä on pelottavaa, kun näillä näkyy kaikki naamat paljon paremmin näissä tässä DLC:ssä. Mistä sinä olet ollut? No niin, nyt me päästiin ratsastamaan sillä, onko se tyytyväinen? No en mä tiedä, onko se ratsastusta rahaa. Oh my god! Kattokaa nyt saa kuvaakin tuossa. Hieno. Joo, mutta ehkä me jätetään tää tähän sitten. Aavikko! No katoaks me tää katskiini, joo. Katskiini, joo. Minun kieleni ei nyt niinku... Okay. Tää muna. Nyt ei muna. Mennä eteenpäin. Nyt ei mennä eteenpäin. Muna! Ei mennä eteenpäin. Aavikkomuna siinä. No niin, on nyt iso aavikkomuna. Mut joo. Lopetellaan tää tästä. Moi moi! Mitä sä teet? Tanssin. Upea tanssi. Kaikki. Moi moi.